Liimaa sinne. Omaa löi tyhjää, vaan onkohan tässä paukkuja? Onkohan se missä? Sä lykkäsit se vielä masaalille, kun masaalille. Masaalille niin apu tyhjää. Eikö laukes se sitten perikin? Kaksi kertaa, viime löytyy joku paukku. Onko se tää ladan? Kyllä. Eikö mun lähetään? Kaukis päin kuluu. Missä toinen on? Missä on? Ei ihan halu läpi asti. Missä on toinen? Etsi vaan! Etsi vaan! Missä? Etsi vaan! Etsi vaan! Etsi vaan! Olepa hiljaa! Toi on varmaan jäljittää kautta. Etsi vaan! Mielestäni sitä ainakin sopii. Mikä siellä laisi? Mitä vaan sieltä? Katoa miten siistiä pöytää rupeaa. Niin joo. Nyt löytyy. Sitä ainakin ihan aukahti tarkoit. Joo. Ihan on niinku ois läpi reikki. Onko se? Onko se? No, on siinä. Onhan siinä! Siinähän se. Se oli repu. Repu! Alla se on. Jätkä rupesi jemmaamaan. Kiilotin suu alta. Niin. Joo, ei ole siitä vaan. Lähdin kuulemaan. Tulee aukastaanpa se ja ihmetellä sitten. Mä tuon tämän kiveen alle. Niin mitä? Tuon kiven alle. No se kävi koira äsken sieltä. Ja se tuli pois sieltä ja lähti sitten tuota reunaa menemään tuonne. Mä oon jotsikin täällä.
vaan puru kieleen. No niin, tulehan lähe. Tule. Tule, näin. Kaivetas niin. Äänet, et löytänyt sitä nyt, mutta silloin viimeksi se löydettiin se sieltä taimikosta se uusi reikä. Ai niin, se reikä niin. Ja sitten kato se possujunapaikka. Niin jos te menette sinne, meni sitten... Mikä possujunapaikka? Siellä Murskelaanin tien varressa, se iso kivi, sen kiven alun. Ai niin, se joo. Niin meillä mä voisin käydä sen tiedustelemassa, kun se on nyt kaikista kauimpana. Että onko se ollut mitään jälkeä, jos te menette sinne Murskelaanin taakse, niin sitten kato sinne Louhoksen taakse. Niin mä voisin ajella, kato, te löydätte sinne kyllä. Niin, ja sinne menee Jaakon jäljekin niin, vielä, se kävi tiedustelemaan sen silloin niin, viikolla. Kyllä. Niin mä voisin kato ajella aikani siellä ja tulla sitten kans tonne. Mm. Ettei nyt koko komppania ja kato todetakseen sinne, että täällä on lunta tuvassa. Vai mikä on itsellä ajatus? Ei oo väliä. Se on vaan helposti, se on parin kolmen tunnin paikka se muskeli. Niin tässä menette käymään tuossa meille ja sitten niin, katsotte mitä kello on sen niin, jälkeen. Kyllä. Sekin kyllä. Siellä, niin. Siellä siellä on, ellei nyt ole tietysti jossain reisussa, mutta kyllä se asuttu pesä. Joo. Mennään siihen, käydään se mökkipesää katsomassa ja sitten katsotaan tiimaa. Niin, käydään siellä kivellä ja, niin. Ja jos siellä on jotakin. Niin, mä voin ajaa nyt suoraan niin, kivelle, että menette niin, tuohon kotipesälle, että niin. Löydätte sinnekin niin, ilman muoneen. Kyllä. Joo, sunnuntai aamu ja toiselle pesälle ollaan menossa. Ensimmäiseltä hiekkapesältä tuosta niin koraalle saatiin supit ja ihan täytyy tyytyväinen olla koiran toimintaan kyllä, että pari eilistä reissua on kyllä mennyt enemmän tai vähemmän penkin alle. Että en tiedä oikein mikä koirassa on ollut, mutta ei se ei ole oikein homma kiinnostanut, mutta nyt viihtyi hyvin työmaalla ja hyvin työsti supia ja saatiin vielä kumpanenkin koiran töihin pois ja lähdetään tuohon muutama 10 metriä kävelyä, niin matalahko hiekkapesä, niin lähdetään kahtomaan siihen, löytyykö siinä niin. Jatketaanhan tästä. Sielläkö on? Annapas lapio, niin mä otan tosta tuon. Ei tästä sovi kyllä koe. Tästä taas niin lyöt toisella kangilla taikka lapio. On se siinä laverin alla kyllä se haava. Mene, mene. Tullaan pihalle!
Eti vaan, missä on? Eti! En oo kun tällä... Ha ha ha!
Ei se ekaan, niin vittu siihen kuppeelle vaan yrittää sitä. Mäyrät. Tuolla oli mäyrät. Vähän pelkäs vaan tuolta tuolta. Niin. No joo. Viikonloppu on taas Tampereen suunnalla Terälahdessa jahtailtu ja ollaan jo kotimatkalla, mutta iltapäivä on pitkällä ja tosi hyvää viikonloppu hyvässä porukassa ja saalistakin saatiin tasaisesti kaikille koirille. Saatiin hyviä töitä ja hyviä tilanteita ja 18 supia ja mäyrä viikonlopun sallu, niin aika monet linnunpesät taas ensi kesältä säästyy. Viimeistään syksyllä samoissa maisemissa jatketaan touhuja, että katsotaan sitten mikä sillä kertaa on tulossa. Mutta nyt jatketaan kotiin ja päin ja päästään pesemään koirat ja päästään kunnolla pesulle ja aloitetaan innokkaana huomenna työviikko taas. Näilläpä mennään.